No niin. Lauantai. Kello kai vissi ihan hirveesti vielä oo. Katotaas. ja tammikuun 9. lauantai. 22 vissiin pakkasta ja onhan täällä nyt kylmä. Otetaan hanskat käteen. Joo, 22 pakkasta. Taitaa olla kenties jopa vähän päälle. Ne on ihan varma. Pakko oli lähteä vähän raikkaaseen ulkoilmaan. Siikanevalle tultiin ja jäljistä päätellen täällä on käyty viimeksi varmaan eilen tai toissapäivänä joku. Ja katso notskipaikkaa. Täällä on jo toi emäntä täydessä vauhdissa. Mä kävin taas omaa tapani kameralla kikkailee tossa reilu puolisen tuntia. Onneksi on nää Nevercoldin akkuhanskat, niin pärjää näillä keleillä vielä jotenkin, mutta eikä kauheasti kylmempää nää hanskat kestä tai pysty lämmittämään. Tollanen reitti. Tuolta me tultiin. Ja tonne me ollaan menossa. Taitaa olla tää paikka viralliselta nimeltänsä Siikanevan soiden suojelualue, veikkaisin. Tää ei kai ihan kansallispuisto oo, mutta luonnonsuojelualuetta kuitenkin. Tää on tosi hieno paikka. Hieno paikka vuodenajasta riippumatta. Siellä se näkyykin jo. Siellä on tulet jo käynnissä. Lämpöäkin vähän riittää. Sano Heidi moi! Tollasia menossa. Näin meillä vietetään viikonloppua.